No niin, tervetuloa uuden videon pariin. Tällä kertaa ei ole tarkoitus tehdä mitään tulista haastetta tai muuta vastaavaa, vaan tämä video on enimmäkseen tällainen esittelyvideo, mitä löysin tänään kaupasta, mistä tuossa niin aikanaan on tulossa videoita. En ole varmaan tänään tekemässä vielä tulisi haaste, mutta tässä on vaan pieni esittelyvideo, että mitä kaikkea löysi ja mistä on tulossa video näistä haasteista. Eli ensimmäisenä löytyi tällaisia, että tuon kuvan mukana näyttää hurjan pahoilta. En ole sitten ihan varma, miten pahoin nämä on, mutta sen sitten näkee siitä, kun testaan, miten pahoin on jo. No näistä tuli tehty yksi haaste, mutta se meni vähän silleen pieleen, niin en onnistunut saamaan sitä sitten videolle. Se meni vähän läskiksi se video, niin näistä on tarkoitus tehdä jossain vaiheessa uusi haaste. Ja no, sitten on vähän tällaista hienompaa. Tää ei oo ihan niin paha. Tää ei vaikuta ihan niin pahalta kuin mitä tuo äskeinen oli, niin tästäkin voisi joskus tehdä haasteen ja testaa, minkälaisia nämä on. Nää ei oo, voi olla, että nää ei olisi välttämättä polttavia. Kuitenkin näistäkin on tulossa joskus haaste. Ja sitten sieltä liikkeestä niin tuli tällaisia vastaan. En ole ihan varma, mitä nämä on ja mitä täällä on sisällä, mutta varmaan näistäkin tulee jossain vaiheessa sitten videoa, kun syön näitä, niin näitä sitten ajattelin testaa, että miten pahoin nämä on. Joo, se oli siinä. Tällä kertaa en ajatellut syödä mitään, mutta se oli vaan tuolla esittely, että mistä kaikesta on tulossa näitä haastevideoita. Mutta ei siinä mitään. Se olisi sitten moro!